se olisi sitten oikein maanantai olisi sitten illan jatkoa kaikille ja maanantai olisi pulkassa. Maanantai olisi pulkassa. Nyt on maanantai sitten 17. päivä maanantai on pulkassa ja tuli katsottua tää Kuningas Hidas. Ihan loistava leffa tää Kuningas Hidas on. Tää on hyvä elokuva tämä. Suosittelen katselemaan Kuningas Hidas. Minkälainen on Kuningas Hidas, niin kannattaa katsella, suosittelen. Se tuli katsottua. Ja sitten tuli jatkettua sitä metropeliä. Metroa tuli jatkettua. Siitä tuli jonkun verran jatkettua sitä. Sitäkin jatkoin tuossa. 5 tuntia mä pelasin metroa. Ajatelkaa. Oh. 5 tuntia mä pelasin metroa. 5 tuntia. Vähän yli 5 tuntia mä pelasin. Aloitin pelaan tossa. Varttiivaille 2. Mä rupesin pelaamaan varttiivaille 2. Ja mä lopetin pelaamisen 19:07. Noin suurin piirtein 20 yli. Noin suurin piirtein 19-20 yli 7 lopetin pelaamisen. Ja oli kyllä huikea pelaaminen kyllä oli. Oli sitä pelaamista sitten siihen metroon sitten. Että on se kyllä huikea peli se metro. Että sen verran tuli sitten. Tuli pelattua sitten sitä metroa, niin ei tässä mitään sen ihmeempää, että nyt mä lähden nukkumaan ja sitten huomenna olisi postipaketin haku ja postissa käynti. Käydään ensiksi postissa ja sitten käydään ensiksi kaupassa ja sitten mä käyn postissa. Tai R:llä, siis on R:lle tullut. Ei posti, sitä ei haetakaan postista vaan R:ltä. Niin, se on siirretty R:lle, niin mä käyn sitten siellä sitten, R:llä käyn sitten, niin olisi semmonen pieni ulkoilupäivä huomenna, että kauppaan, ja siitä R:lle ja sellaista. Semmoista pientä ulkoilupäivää huomiselle on luvassa. Näin. Tossa mä katsoin tällaista kuin Markaplen semmoista tablettia, mihin voi kirjoittaa ja laittaa kaikenlaista ylös muistinpanovihkoa tablettimuodossa, niin maksaa 400-500. Mä olin vaan, että jees, no mori jees, mikä hinta. Niin suolainen hinta, ettei ole varaa meikäläisellä sellaisia. Mutta joo. Mitäs muuta? Ei tässä oikeastaan meikäläisellä mitään sen ihmeempää, niin tällaista meikäläiselle, että nyt lähdetään tästä nukkumaan ja huomenna sitten vähän ulkoileen ja liikkumaan ja sellaista. Oli kyllä niin hyvät pelailut. Kiitos kaikille, jotka pelistriimiä katteli ja kiitos kaikille, jotka jos joku luikautti sinne jotakin, niin sitten kiitos niistä kaikista lahjoituksista ja siitä ja tommosta niin. Ja sellaista oli kyllä huikeet pelailut siihen metroa nyt, niin kyllä saatiin niin huikeet pelailut, että ei voi muuta sanoa kuin kiittää ja kuittaa niin kuin siitä, että tuli pelailtua niin hurjasti. Näin. Mut joo, ei tässä ollut meikäisellä mitään sen kummempaa, nyt lähdetään nukkumaan. Tuli kynttilöitä poltettua tuossa samalla, tuli tänään poltettua kynttilöitä ja tollasta niin. Nyt sitten lähdetään katselemaan sitä nukkumattia ja katsotaan, miten tämä 3. tammikuun 2022 kolmannen viikon tiistai lähtee käyntiin. Se olisi nytten 3. viikko käynnistyy. 1, 2, 3 ja se olisi sitten 1, 2, 3 tiistai. Lähdössä käyntiin tästä. Ajattelkaa 3. tiistai.
Ja kolmas tiistai, tammikuun kolmas tiistai, ja se on jo 18. päivä tammikuuta. Näin. Mut joo, tällaista sitten, tässä sitten lähdetään katteleen. Nyt mä lähden kohta nukkumaan ja aamulla postia hakemaan. Tai niin kuin sanottuna postipaketti, mutta se haetaan R:ltä. Se on siirretty sinne R-lokeroon. Sinne mennään vaan sinne R-ään. Niin, oho, mutta jäi yksi kynsikin leikkaamatta. Leikkasin huonosti nämä kynnet. Oho, jäi yksi kynsi leikkaamatta huonosti. Pitää leikata sekin paremmin toi kynsi tosta. Niin, niin hampaat on pesty. Nyt pääsee hampaat on ajeltu, niin päästään nukkumaan. Ei meikä sillä mitään, mutta oli niin huikea pelailu tänään. Mä ajattelin, että mä pelaan tänään ja sitten mä ajattelin, että mä kauaa pelaan. Niin vedettiin 5 tuntia. Morjes. Mutta on se sen verran väärti se peli, että kyllä noihin peleihin saa kuluttaa aikaa, kun niitä pelaajia. Ei nehän luika, ne mene tuossa tunnissa läpi. Ei kukaan mene tunnissa mitään metroja läpi. Ei millään pääse läpi. Jos mäkin pelaan 5 tuntia, niin ei sitä tunnissa kukaan juokse läpi. Näin se vaan menee. On se niin huikea peli kyllä toi Metro, että ei voi muuta sanoa. Huikea se on. Näin. Mutta nyt nukkumaan ja katsellaan mitä tiistai tuo tullessa ja katsellaan mitä se, minkälainen postipaketti, minkälainen R-ltä saatu postipaketti suo tullessa, mitä sieltä tulee. Katsotaan. Mutta nyt lähdetään tästä sitten nukkumaan ja ei muuta kuin näin meni maanantai. Miten sinun maanantai meni? Mitä touhusit maanantaina? Näin. Mitä touhusit? Ei lasketa työntekoa ja koulunkäyntiä, ei lasketa vaan mitä touhusit. Kyllä sen kaikki tietää, että sä oot töissä käynyt tai olet koulussa käynyt. Kaikki sen tietää, mutta niitä ei lasketa. Vaan lasketaan se, mitä muuten duunasit tänään. Näin. Meikäläinen katseli leffoja, tai leffan. Ja pelaili 5 tuntia. Siinä on meikäläisen saldo. Meikäläisen saldo on tälle päivälle. Katselin elokuvan. Ja pelailin 5 tuntia. Pelistriimiä 5 tuntia. Siinä on meikäläisen maanantain saldo. Mitä maanantaina duunasin. Mitä touhusin maanantaina. Siinä on meikäläisen maanantai. Että näin. Sellaista. Mutta ei tässä sen kummempaa. Ei muuta kuin tästä lähdetään eteenpäin. Maanantai-lapiossa, näihin kuvia tunneilemiin, maanantai-lapiossa.